Haluatko katsoa nämä johot vielä, että nämä menee? Niin, starttiin menee tästä näin. Ja tästä mä yhdistän tämän soledodin, silloin se kytkee tästä tänne. Se lähtee starttaamaan. Ja sitten tästä lähtee sytytyspuolelle tämä plussa. Niin tämä on akkujohto. Se menee sytytyspuolelle plussaan. Tuosta lähtee sitten virranjakajalle. Ja tästä lähtee sytytyspuolella miinukseen. Eli siis virranjakajalle. Tämä toinen karva. Ja tämä on sitten laturin herätejohto. Ja tämä on tässä plusnavassa, eli akun plusnavassa, vaikka se on tuon puolessa. Tässä on lamppu välissä. Ja sitten laturilta tulee plussa, menee suoraan tuonne akulle. Joo. Ja tässä on öljynpaineen mittari on tuossa putkessa. Se on nyt näyttää 0. Ja nyt kun se on sitten vanhasta autosta. Nyt pannaan johto kiinni tähän. Mä laitan tällä, kun ei ole mitään muuta konstia laittaa tätä kiinni. Mä kierrätän sen tänne kaapelin kautta. Kiinni. Kierrätän sen tämän kaapelin kautta. Eli tää menee suoraan tuohon, mutta se menee nyt tämän kaapelin kautta. Nyt pitäisi laturin valo palaa. Joo. Nyt kun mä starttaan, niin se pitäisi sammua. Ja mä pumppaan täältä ensin vähän polttoainetta. Täältä. Täällä on neulaventtiili, niin se pitää sammuttaa se. Sitten kun se on täynnä. Nyt se sammutti sen. Nyt vähän annetaan pieni huikka sille. Ja nyt mä yhdistän tästä tämän startin, niin se pitää tästä tappaa. Annetaan vähän ryhmää siellä. Katsopas tuota öljynpainetta, että se... Kyllä se on noussut, joo. Joo. Se menee siinä, kun se starttaa, se menee sen keskivaiheelle. Joo. Katos tuo laturin valo, että se sammuu. Se on vähän kylmä. Nyt pannaan vaihe päälle. Pannaan tosta se ykkönen päälle, mikä oli silloin rikki. Hyvät äänet siitä ainakin lähtee. Joo. Nyt on ykkönen päälle. Tää on kylmä moottori siinä minäkään. Mä en saa tuota ryyppuun, se on ihan... Joo. Öljynpaineet on ihan hyvät.
Kato. Noin niin. Katso, kun lataa. Joo, hyvinhän se toi. Joo. Olin oikein